Sony Alpha 9 paras kamera tänä vuonna Eisa-raadin valitsemana ja kiitos Raadille, että tietysti Sonylle tämä oli iso lanseeraus tänä vuonna tämä A9, että meiltä on pitkään odotettu tällaista niin kuin oikeasti hyvää vaihtoehtoa tonne, erityisesti jos puhutaan niin kuin urheilu- ja luontokuvaamisesta, niin sinne. Ja tänä vuonna se tuotiin, että A9 täydenkennon runko, mistä löytyy sitten huikea sarjakuvausnopeus, 20 freimiä sekunnissa tarkennuksella pystyy jopa ottaa noita stillikuvia. Kamerassa on paljon ominaisuuksia. Yksi hieno on tietysti se, että kun otat sarjakuvaa, niin siinä ei tule ollenkaan sellaista niin kutsuttua blackouttia, eli näet koko ajan sieltä etsimästä tai takanäytöä, mitä tapahtuu. Kamerasta löytyy paljon ammattilaisille suunnattuja ominaisuuksia, ja toki pääkäyttö tälle kameralla on nimenomaan tuo stillikuvaus, mutta myös videopuolella pystyy 4K-videokameralla ottamaan. Ja tosiaan tarkennus on tehty sillä, että siellä on melkein 700 tarkennuspistettä ja myös tämmöistä hybriditarkennusta kennolla, jolla myös pystyy vaikka ei natiivia Sony-lasia käyttämään adapterilla ja käytännössä automaattitarkennus toimii ja sarjakuvausnopeus pyörii silloin siellä 10 freimissä sekunnissa, mikä on aika huikea suoritus, jos puhutaan, että kamerassa ei ole sitä Sony-linssiä nokalla. Mutta kiitos paljon Raadille, tämä oli Sonylle tänä vuonna se iso lanseeraus ja hienoa, että Raati on myös sitä arvostanut. Kiitos.